Istuuduttamaan! Istu! Heikki, hei. Mä oon ollut huolissani susta. Sä oot ollut ihan kummallinen. Ja nyt vaan olen tällainen ahdistunut jätkä. Ei se nyt sitä ole. En mä voi olla sun kanssa, jos sä et kerro mulle mitään. Ei mulla mitään toista naista ole, jos sä sitä ajattelet. No en ajattele. Lupaatko mulle, että jos alat vihata mua, niin sä jätät mut, etkä pilaa elämässä mun kanssani? Mustalaisella ei Kauhavalla ole kovin montaa vaihtoehtoa. Kaikki oli pienestä pitäen varmoja, että mustakin tulee rikollinen, niin kuin kaikista muistakin. Että mä en todellakaan ole mistään maanviljelijäperheestä. No sitä mä en olisikaan antanut. Koulussa, jos joku kadotti jotain, niin opettaja epäili heti mua. Rehtori painosti eroamaan. Mulla on silti pari kaveriakin. Tuki mua ja hoiteli niin, että koulut tuli käytöön. Minkä nimisiä ne sun kaverit oli? Antti ja Jussi. Olen niille sellainen pikkuveli. Jonkinlainen adjutantti. Miten pahoja te sitten teitte? Aika pahoja. Pahin oli pankkiryöstö. Yksi niistä asiakkaista halvaantui. Ettekö te jäänyt sitten kiinni? Kuka ampui? Kekkonen. Urho Kekkonen. Kaikista pahin on vielä edessä. Mä tapasin ne kaverit 5 vuotta sitten. Ne oli just päässyt linnasta ja olin samana kesänä menossa Kauhavalle nimismieheksi.
Pysäytä! Tohrikas vielä. Eiköhän pojat lähdetä. Kyläilemään. Onko se nyt varma, jotta se on romppainen? Mä oon tän 1000 kertaa läpi funtsinut. Ja jollei se on Isä Jumala, joka on halunnut meitä rangaista, niin sitten se on romppainen. Käydään morjastamassa. Mä odotan tästä. Hyvää päivää. Keitäs kahvit? Hieno navetta. Joo, Tultiin rahoja hakemaan. rahoja. 5 vuotta istuttiin linnassa sen rahasäkin tähden. Se kuuluu meille. Minkä rahaa sekin? Me kätkettiin saalisrahat ison kiven alle. Sä näit. Sä olit ainoa, joka näki. Se on sillä lailla, että sinä oot ne rahat sieltä kiven alta varastanut. Se on Jumalan vale. Köyhä mies rakentaa pihaan tuollaisen nautapalatsin, niin joo, ihme, jos se on omalla rahalla tehty. S-arvalla voiti. Se arvalla. Mä oon ajatellut sua monta vuotta oikein erityisellä lämmöllä romppaanen. Mä niin mieluusti sut tappaisin. Turhaa se nyt on. Silloin se olisi heti pitänyt tehdä. Pitäis mennä hommiin tuonne. Mä teen suhun reijän, jos menet. Kyllä mä havaittiin että sinne kiven ala jotakin panittaa. Sitten arvasin, kun lehdestä luin. Mutta en mä kunniasanaa. Älä valehtele. Uskovainen mies. Mikä täällä haisoo? Varkahan valehet täällä haesoo. Minä teen rikosilmoituksen. Kuinka niin rikosilmoituksen? Vahingossa syttyneestä tulipalosta. Kuinka niin vahingos? No, totta kai se on vahinko, kun sä itse poliisille niin sanot. Jotta me pysyttäis hyvällä päällä. Ja muista, jotta sulla on ehjät kivekset vaan niin kauan, kun me ollaan hyvällä päällä. Nyt musta vasta tuntuu, jotta mä oon vapaa. Tiputa mun kotia! Teidän talo meni vasaran alle. Pankki omistaa sen nyt. Niina velipoika on mennyt.
Se ryyppäsi tässä sairaalaan 3 vuotta sitten. Ilmanko se ei oo kirjoita? Asu teidän saunakammarissa! Sisko, huoneessa on nyt tyhjä. Se meni naimisiin joku Rahajuksen kanssa. Ja asuu nyt Tiilitalossa kirkolla. No niin, asut sitten siskon huoneessa. Sinnehän sä kamppasit jo loppina. Rob. Terve! Ei tarvitse huutaa enää! Myytiin mettää. Ostettiin viimeisen päälle härveli. Mitä oot ajatellut ruveta tekemään? Takaisin en mene, muuta en tiedä. Ette oo ajatellut mitään. Et oo keriin. Ollut kiirusta siellä linnan pahanolla. Ei siellä mitään vitti ajatella, kun vituttaa vaan koko ajan. Menkää naimisiin ja hommakkaa kunnon työpaikat. Poikaa. Kun elämä olisikin niin yksinkertaista. Kyllä semmonen mulle kelpaisi. En taida vaan itse kelvata semmoseen. Ruvetaan myymään viinaa niin kuin isoiseskin tekee. Jos me mennään hommiin, niin vouti vie joka ikisen penni, jonka me tienaamme, eikä silti saada maksettua korvauksia ainakaan 10 vuoteen. Eikä sitä viinatrokkaamisesta sen enempää saa. Niin, mutta siihen rahaan ei pääse vouti väliin. Sitten pääsee, kun järjää kiinni. Ei viinan myynnistä kiinni jää. Lestiheittäjä, se on kaikkien kaveri. Reilu peli. Valtesmanille viikkopullo. Ja homma toimii. No ei semmoista myrkkyä pysty kukaan edes juomaan. So, poika. Sillä säkin oot ryyppäämään oppinut. Ja isäs. Haetaan Vaasasta silmäpuoli Paanaselta ruottalaista pirtua. Myydään sitä. Myykö Paananen velaksi? Ei ainakaan meille. Kummalliseksi mennyt tämä maailma. Ihmisiä kuoloo puukkoihin. Klopit ei osaa viiltää, ne tökkii. Nuoret flikat juo viinaa ja raavat miehet syö salaattia. Hyi saatana. No en mä sitä maun tärkeinäkään. Varo! Perkeles! Päivä. Se on nyt sillä lailla, että tämän sankarin pitäisi lähteä kamarille käymään. Romppasen navetta on poltettu. No mitä Romppainen itse sanoo? No se sanoo, että syttyy vahingossa. Noniin. No se nyt vaan on sillä lailla, ettei sellainen pytinkin syty vahinkoos. Romppainen on tarkka mies. Romppainen on viisas mies. Jos se nyt olisi joku vastavarsin sytyttänyt, niin vakuutusyhtiöhän siinä pääsisi niin kuin koira veräjästä. Jos se sitten se sytyttäjä olisi mahdottoman rikas mies. No, kukas sanoo, ettei sitten oo? Helvetistäkö me se tiedetään? Kyllä se nyt on kaikkien etujen mukaista, että tehdään justi niin kuin Romppainen sanoo. No, olkoon nyt sitten vielä vahinkopalo tämän kerran. Asianne mulle ei oikeastaan enää kuulu. Minä jään tästä oloneuvoksen hommiin, uusi mies tulee tilalle. Sä oot ollut hyvä Valtesmanni. Vaikka vähän virkaintoon.
Tästä lähtien hotelleissa on ruvettu maksamaan etukäteen. Meillä on täällä sellainen tapa. Koskeeko se muita kuin mustalaisia? Mustalaisia ja neekeriä. Terve. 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 Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Kukas siellä on? Ei kukaan. No, mitä? Luitteni merkonomiksi ja menin naimisiin. Nyt menee päin helvettiä. Sama täällä. Paitsi etten ole merkonoomi enkä naimisessa. Hullujen oliko päästivät tehdä molemmat pois sieltä. Hän tollanen yli-ikäinen nuorisorikollinen kelepaa muuta kuin minkin rehuksi. Toisin teistä olisi ainakin pitänyt muurata pysyvästi kiveen sisään. Yhteiskuntarauhan tähden. Kyllä ne yrittikin. Meni sitä takaisin sinne, mistä tulittakin. Tuolla tavalla, kun sä sanoit terve, kun ei olla nähty 5 vuoteen. Rossa sano sulle asiat niin kuin ne on. Itses ja muidenkin tähden. Et ei ole täällä kukaan kajannut. Mitä sitten vaan ittenne kiikkuu saman tenne? Ei tulisi harmia asiattomille. Antti, onks päässyt vapaaksi? Miksi sä ilmoittanut? Vastahan mä eilen pääsin. Mä oon odottanut sua. Hulluhan sä oot, jos sä mua odotit. Oisit kattellut jonkun miehen ja mennyt vaan. Mulla on kuin 2 miestä. Jeesus ja sinä. Tuu. Sulle tuloo täällä vielä työmaata. Luuletko? Ne tuloo joko itsestänsä uskohon taikka kuoloo. Ehkä mun tarvitsee vaan pikkaisen tyrkätä niitä oikeaan suuntaan. Hulluja ne on kaikki. Mä oon Kauhava historia ensimmäinen vallesmanni, joka lähtee eläkkeelle ilman on ketään tappanut. Oi voi sen tähden. On se vaan mukavaa ottaa edes 11 hulsvuoteesta on päässyt vähän elämässä eteenpäin. Ja on sekin kiva ottaa tulo tähän poliisien olemiseen vähän taas tarkoitusta. Terve! Onko Antti ja Jussi kotona? Ei tarvi huutaa. Päivää. Ei pojat ole täällä nyt. Eikös tässä talossa sanota vieraillennutta päivää? Perkeles. No perkeles! Hei! Perkeles! Kuinka sä römpäri valtion kyydillä tänne tulit? No mä olen täällä nyt VT-nimismies.
Kotolla lähdetään juomaan viinaa. Katsellaan vanhat kaverit koko ajan. Tuuko joukkoon? Mieli tekis kyllä, mutta mulla on paperitöitä. Voi perkeles. Tämä tuhansien murheellisten laulujen maa, jonka tuhansiin järviin juosta saa. Katajainen kansa, jonka itse säälin määrää, ei mittaa järki eikä kärki määrä, jonka lauloissa hukkuvat elämän valtikortit ja kiinni pysyvät taivaan kortit, Einari epätoivostaan ne kertovat. Kyllä on helvetin vaikea uskoa, jotta sä oot nimismies. Kesätyöhän tää nyt vaan on. On se saatana. Munhan sinne herraskouluihin olisi pitänyt mennä, eikä tuolla se paukapää. Ja säkin vielä ehdit. Paskat. Mä kuolen 10 vuoden sisään. Köyhänä ja vihattuna. Saatana. Mä muistan, että se näin paha oli. Joo. Sama mies me silti olen kuin ennenkin. Tänne kun olisi piilotettu rahat, niin ei olisi päässyt romppaan ne väliin. Me on sitten kostettu sunkin puolestas. Eli sekin asia on hoidettu. Miten sitä aiot ruveta tekemään niin kuin noin eläksenne? En tiedä. Mutta Linnahan ei takaisin mene. Ruvetaan vallasmanneja ampumaan. Pam! Varo, se on larattu. Totta kai se on larattu. Eihän latamattomalla voi tappaa. Sillä aikaa, kun tää hieno ohjelma hompuutteli herrakouluissa, me luettiin Tiilenpäitä. Onko se oikein Heikki? Onko? Ei. Jussi. Jos me oltais vasikoitu, se on sit samassa tilassa kuin me ollaan nyt. Heikki olisi pitänyt turpansa kiinni. Vai? Olisin. Kato, oikein oli tyhjä. Kokeillaan vasenta. Vitsi. Älä nyt noin vakavaa naamaa näytä. Anna se ase pois. Kato, vasemmassa oli kuti. Jumalauta. Tuohon herää koko Kauhava. Nimismies ampuu. Ase tänne. Mitä? Anna se ase tänne. Mitä sä sillä? Mä vien sen poliisilaitokselle, vai onko teille siihen lupa? Kyllähän sä hyvin tiedät, ettei meillä mitään lupaa oo. Kun oot itse sen aikana varastanut. Se oli silloin se ja nyt on nyt. Nyt mä valvon lakia. Mitähän se rööppäri hautoo? Ei mitään. Ennen se lähti aina ryyppäämään. Sillä on jotakin mielessä. Eikä ole. Pari olisiko olisi pysynyt siellä Helsingissä. Hyvä jätkä se on. No, hei. Kohtais nyt vähän piristä. Kohta on taas vanha porukka kasassa. Ja sitä toista, joka kahvitunnilla kertoi nähneensä heinikossa kissapetoja. Mulla on tästä asti aikaa muutama lamppi mammonaa, pienin määrin kahvia tupakkaa. Tästä asti aikaa, sydän vastapuolillaan. Onko Sohkosen Jyriä näkynyt? Se on räjäyttänyt itsensä dynamiitilla. Paska Jaakko! Ajoo mopolla jäihin. Entäs Kivimäen Eero? Auras. Tulooko jotain vai panko kioskin kiinni perkeleesi? Aude. Panes pari nakkikukkana. Meikäläisen kiinni. Sä oot ennen sitä se on 5,50 velkaa. Hunsvot. Hello. Tiedäks mikä on härmäläinen esileikki? Mies sanoo naiselle, mä käyn paskalla, niin räpläsää sillä aikaa itses märäks. Oot kertonut.
Ai saata. Hooppi ja Jallu tekee yhteensä 42 kertaa 2. Yhteensä 84 markkaa. Tuos toiset Jallu. Ensin pitää maksaa ennen. Jos me maksettais myöhemmin. Sitten kun on siihen pikkasen otollisempi hetki. Laskuun saa tilata vaan jos syö. Sittenhän me syödään. Tämä pöytä ei ole ruokailijoille. No sitten vaihdetaan pöytä. Kaikki ruokailijaan pöydät on varattu. Kukas noin komiasti syö? Kunnanjohtaja tarjoaa nimismies Markkulalle eläkkeelle lähtiä sillallisen. Se on nimittäin justiinsa se tilaisuus, johon me oltiin tulossa. Sulle voisin antaa kaikkein kauneimman tämän maailmani pallon valtavan, mutta enhän sitä tee. Pieni hetki riittänee, kun sun Mitä helvettiä? Pihalle! Tultiin nimismiehen lähtöä juhlistamaan. No onhan se nyt niin, että ilman Anttia ja mua täällä ei olisi tarvittu poliisia ollenkaan. Alkavalla ei linnajätkiä. Takaisin joutaasi sinne Vaasaan. Linnahan paa. Tapoja opettelemaan saatana. Saatana! Perkeles! Jokos! Olavi Miettinen, kunnanjohtaja. Heikki Grönberg, VT-nimismies. Stig Nenonen, Lions Clubin puheenjohtaja. Istukaa, olkaa hyvä. Mitäs pojilla mielessä? Teillä on putkas 2 entistä vankia. Pahamaineisi linnakunde. Oli. Antti Karhu ja Jussi Murikka. Minä päästin heidät pois. Päästitte pois? Kyllä. Eilen ne hakkas joko hyvämaineisia kuntalaisia ravintolan ulkopuolella. Tehdään rikosilmoitus pahoinpitelystä. Kylillä puhutaan, että ne on syön navetankin polttanut. Köyhä isäntä voittaa S-arvalla ja huligaanit tuhoaa kaiken. Tämäpä on mielenkiintoinen kertomus. 2 miestä hyökkää ihan tuosta vaan 8 miehen kimppu. Se on 2 isoa miestä. Otetaanpa nyt ihan rauhallisesti. Mulla on sellainen käsitys tästä asiasta. Sanokaa, jos olen väärässä. Te yritette antaa näille miehille sakin hivutusta, mutta saittekin sitten itse turpaan. Tämä kylä on niiden miesten koti ja heillä on oikeus palata tänne. Te jättäkää heidät rauhaan. Eikö sä perkele sookki se mustalaismulikka, joka aina pyöri niiden kanssa pahanteosta täällä kylillä? Sama mies. Olkaa hyvä. Mulla on vaikutusvaltaisia ystäviä poliisissa. Ihmisiä, joiden kanssa kannattaa olla hyvää pataa, jos aikoo tehdä uraa. Tää homma on mulle ihan pelkkä harrastus, näin meidän kesken. Mulla alkaa varsinainen työ helsinkiläisessä pankissa ensi syksyn. Edellyttäen, ottei sua sitä ennen erotettu asianajajaliitosta. Nähdään. No se on joka Valtesmanilla tapana luottaa väärää väkästi. Niiden pitää saada näyttää valtaansa. Pidättelö ihmisiä tulle menne vanhoista asioista, josta jo Arnekin haalistui. Kyllä se siitä oppii talon tavoille. Uppiniskainen saatana, se oli jo kakarana. Se on niin, pojat, että rehellinen työ ei ole koskaan kannattanut. Eikä kannata. Mutta mä en halua takaisin linnaan. Herra rauhaa. Mitä sais olla? Tuota Anttia.
Jumala haluaa, että sä menet töihin. Onko se sanonut sulle? Oh. Seuraavan kerran, kun puhut sen kanssa, niin kysy siltä, että minkä tähden se teki musta niin tyhmän, että mä en pääse edes töihin. Mä hommaan sulle töitä. Entäs Jussi? Vaikka Jussillekin. Mä kuvittelin, että pojat olisivat vähän nuorempia. Isä on kiltti. Mitä tästä maksetaan? Palkka on 25 markkaa tuntia, se maksetaan käteisellä päivän lopussa. Lähdetään helvettiin. Jussi! No? Eikä sä ole kaljalle menossa? Tähän aikaan. Mitä vittuja se sulle kuuluu? Tajuatko mihinkä jamassa oot itse ajassa? Mennään nyt mamma odottaa. Menisit töihin. Pitäisit vähän huolta itsestäsi. Mitä sä muka piittaat? En mä mitään piittaakaan. No oo sitten hiljaa. Kyllä mä piittaan. Aivan saatanasti. Joskus mä ajattelin jopa, sustahan mun pitäisi itselleni ukkottaa. Mutta se on huolinen. Kusipää. Olisin mä huolinut. En vaan tullut puheeksi. Kyllä mä piittaan. No en usko. Piittaa. No anna sitten persettä, jos piittaat. Siinä sulle persettä. Saatana, kun siinä aina ruikkaat, kun kaikki on jo pilalla. Olisiko ollut mies aikanasi? Olis tullut persettä! Ja sä pidät turvas kiinni. Mihinkäs matka? No kuselle. Jo 3. kerta tänne. Mitä sä siellä vessassa oikein touhuut? Voin mä pidättääkin. No kai mulla nyt sen verran on luottoa. Kuule, sosiaalitoimisto on tien toisella puolella. Tuolista tulee 300 lisää. 2 viinileikettä. Ilman silliä. Kauppias soitti. Ai jaa. Mitäs sille kuuluu? Anna se lompakko. Mikä lompakko? Anna nyt se lompakko, ainakaan olla typerä. Mikä sit se olet? Nimismies. Täällä on poliisit lyöneet vetoa, että joudutaan alle 2 kuukauden takas linnaan. Sitäkö sä haluat? Mitä? Palautan ne rahat ja lompakko, niin voit jatkaa töissä. Mihinä Jussi on? Petolinnu persissä. Jumalauta! Perkele! Saatanan paska-aivo! Perkele! Nyt sä meidät kuseen järjestit! Saatana! Perkele!
5 yli. Ei oo kelloa. Mä en ottaasi sua, jos ei Paula niin kovaa sitä vaatisi. Häteekö sama kuin mä oon hullu? Itteni mä tässä häpeän. Voinko mä sovita sitä hyvin yhteen? Jos et häpeä mua, niin tuu mun kanssa tanssiin. En tuu. Jaha. Takaisin vankilaan, niinkö? No joo. Kyllä se siitä lähtee. Hei, mene sinä nyt pois! Anna Roopen tulla. Karhusuun miehet pitää aina yhtä. No viinaa et ota ennen kuin karvat kasvaa. Kasvaa jo. Sellaista maitohaiventa. Hei, tää ei oo hyvä juttu. No pakkohan nää on myydä pois. Henkien tässä menee, jos näitä rupeaa itse juomaan. Se on sitten vaan tällaista. Joo. Vai ottaa sukupolven vaihdos? Miksi se niin on? Voitaashan me pari putellia ottaa. Mäkin otan 1 pullon. Ja maksu tulee heti, kun mä saan taas sairaseläkkeen. Tuonne mä en tuu. Jumalattomat, viekää myrkyt joukossana sinne helvetin esikartanoihin, mistä olette tullutkin. Tässä talous ei viinan perkelestä irti päästetä. Pihalle ennen kuin saatta kuuman kiven niskaana. Hyvä Jumala, poltan nämä jumalattomat trokarit taivahan pyhällä tulellas. Jos pullo pöytäviinaa. Naukkasin se ei ole kuin akka menee maata. Olet sä myöhässä? Läheltä piti. Perkeles virnussi. Siinä menee hyvä mies sukkaa. Pilikkaa hinnalla. Meidän puhu sille järkiä. Me voidaan joulualla mennä valtion konttoriin ja lyödä korvaukset tiskiin. Sitten me ollaan oikeasti vapaita. Me ollaan vapaita nyt. Kato ittees, Antti. Jos sulla on rahaa, sä oot vapaa mihin vain. Jos oot persaukinen, sä oot aina vanki. Tee mitä tahansa ennen kuin menen takas linnaan. Sä tiedät sen. Sä et pysty maksamaan edes korkoja. Tajuuks sä? Teet töitä niskalimaan, sä oot koko ajan enemmän velkaa. Väistä! Joka markka, joka me laitetaan Paanaselle, tulee 5 takaisin ja niin edelleen. Älä häiritte asiakkaita. Kukas tuon kaljankin maksaa? No 5 markkaa pullo. Antti. Voi sen tähden. Rupeaa kukat taas vähän ujumaan.
Hyvää syntymäpäivää. Sanottiin ottaa hyvää syntymäpäivää. Mulla on syntymäpäivä tammikuussa. Joo, me lämmitettiin sulle saunakin. En mä nyt ehdi minkään saunaan, mulla on kädet täynnä paperitöitä. Mistäs nämä on peräisin? Mitä se sulle kuuluu? Sen verran se kuuluu, että mä lainasin sulle ne rahat, jotta saisit pitää työpaikkas. Mä lopetin. Mitä niin lopetit? Luuleeko sä tosissaan perkaavas rikollisuuden kauavalta? Kirjoitat vaan ajokorttia pennuille ja sillä hyvä. Hei. Herra Jeesus, anna mulle voimia vastustaa kiusausta. Sano mulle, että mitä sä musta oikein tahdot. Ei mitään muuta kuin veisit tansseihin. Jos et sitä kehtaa tehdä, niin sitten ei tapahdu mitään muutakaan. Mutta tää on kyllä viimeinen kerta. Ei Jeesus kerinnyt antaa mulle voimia. Pitää mennä. Ootko sä ollut Jussinkaan, niin kuin ne kylällä puhuu? Niin puhuu. Ja Stig luuloo, jotta mä oon. Mut en oo. Oot tarkkana nyt. Mä luulin, että sä vihaat Stigua. Sydämen pohjasta. Tottapa sä tiedät, mitä sä teet. Mä lähden perjantaina tanssiin. Voisin mä saada yhden pullon mukaan. Et? No mitä sä siellä? Eikö sä ole vähän nuori vielä? Mä en oo melkein vanhin, ketä siellä käy. Pillun päälle se hakee. Ei kauhavalaiset likat anna. Jospa kesämökkiläisten antais.
Mikäs kansalaispoliisi se täälläkin? Annas Paananen vyö, niin tehdään siitä selvä. Päästä irti se. Kuinka kävi viimeksi, kun jätettiin silminnäkijä tappamatta? Romppaane on eri asia. Tämä on mun sisko Ukko. Niin. Sukulaasiahan ei sitten vasikoida. Vai mitä, Stig? Vastaa sille. Ei vasikoida, ei. Minä en luota suhun, Nimanurli Jaska! Suutana! Kuinkas mä katson siskooni silmiin, jos sä tapat siltä Ukon? Sano. Sun vastuullasi. Mene nyt kotias. Pitäisit joskus puolias, jotta ei tarvitsisi koko aikaa hävetä. Nimenomaan. Mulla on todisteet Murika ja Antin touhuista. Ne pojat joutuu takaisin linnaan. Sori, mä tulen äkkiä. Sä tulit 5 vuotta liikaa myöhässä. Hei. Jätä se. Joo, mä jätän sen. Jos sä rupiat olohon ihmisiksi. Murikka ja Karhu myy pimeätä viinaa. Ja sekö se on sun suurin huolenaiheessa tällä hetkellä? Sun huolenaiheessa pitäisi olla. Huolestuisit enemmän siitä, mitä sun vaimos homailee Jussi Murikan kanssa. Ja sellaisille rikoksillahan virkavalta ei juurikaan voi mitään. Tästä näkisi kirkkaammin, jos ne olisi kehitetty. Niin mä näyttelin, että poliisi. Maksaisi kehityksen vai? Niin. Niin. Jos nyt ei tapahdu mitään, niin mä teen valituksen sinusta. Terve. Terve. Pannahanko tavalliset? Antaa olla. Akka tulee epäluuloiseksi. Katso sitten ensi viikolla. Mutta ristuksen asialla pojat oottaa. No kyllähän mulle viina kelpaa, kun velaksi myyrää. Onko sulla rahaa? Tarvitsee hankkia bensaa. Ei oo. Kaikki on kiinni viinassa. Ja viina ei mene kaupaksi. Pitää laajentaa asiakaspohjaa. Tarviitteko viinaa? Vaari sanoi, että pennuille ei mylle. Tarvitseeko sen nyt kaikista päättää? Täällä ei juoda omia viinoja. Ei me tultukaan juomahan. Tultiin myymään. Pöytäviinaa. Raivotkaa. Tai vaikka Kosken korvaa. Mistä kukakin tykkää ja paljon alkohintoja halvemmalla. Enpä oikein tiedä.
Kaupan päälle tulee vakuutus. Millainen? Palovakuutus. Ei pala ravintolakaan niin herkästi kuin muuten palaisi. Mitäpä kuuluu? Hyvä. Kertokaas mulle, mitä te puuhailette nykyään. Syörähän ja piereskellään. Ja siinä kaikki vai? Puu suoraan, jos sulla on asiaa. Myyttekö te kylällä viinaa ihmisille? Ei. Mitä helvettiä mun pitäisi tehdä teidän kanssa? Pidä turpas kiinni, äläkä sekaannu ihmisten asioihin. Aivan, jos se olisikin vaan minusta kiinni. Ettekö te perkeleen apinat ymmärrä omaa parastanne? Tää on niinku hullua kuristas. Mistähän tuollaiset valokuvat on tullut? Sun siskonmies ne on ottanut. Ja mä vien ne Vaasaan. Tai sitten lestiheitto loppuu tähän. Tää oli sitten viimeinen kerta. Ja te lupaatte sen. Me mitään luvata. Varsinkaan nyt, kun sulla ei ole enää mitään todisteitakaan. Pojat myy täällä vielä viinaa silloin, kun sun haudalla kasvaa koiranputki. Tulen tappamaan sun ukkos! Jos ei joku tappaa, niin se on mä, eikä muut! Kun mä sanon sulle, jotta parannat tapas, niin mä en tarkoittanut aivan täsmälleensä tuollaista touhua. Ainun nyt helvettiin sitä uhomasta! Maksamaan sen peilin! On nyt säkin hiljaa! Se on ainakin tonnin! Nimittäin kappale! En elämältä pyydä mitään. Sain enemmän kuin ansaitsin. Ne valokuvat tuli pilalla. Niistä ei näy mitään. Jussi Murikka yritti tappaa mun kirveellä. Minä soitin poliisille, vai eipä kukaan vastannut. Resurssipulaa valitaan. Ne käyttää sua hyväkseen. Ja sinä suojelet niitä. Vai niinkö? Mä oon soittanut sun esimiehellesi. Sisäinen tutkinta on käynnistymässä. Siinähän soittelet. Luet itses helvetillisellä vaivalla lakemieheksi ja sitten pilaat urras. Parin säälittävän lestiheittäjä tähän. Minä en ymmärrä. Se nyt ei ole mikään ihme. Sun entiset kaverit on tehnyt susta itsellensä koira. Näin. Tules musti tänne. Tse. Raikainen. Jaha. Voi.
voi sen tähden. No, että semmoiseen ruvetaan. Mä tuun sinne heti. Voi sen tähden. Vältetään kuitenkin turhaa voimankäyttöä. Pidätetään epäilyt. Takavarikoidaan mahdollinen todistusaineisto. Siinä kaikki. Mikäs se Rahikasta viivytti? Mun mopo reistautuu. Ai. Missä Antti ja Jussi on? Mä kuiskaan sun. Katsotteko te varmasti kaikki paikat? Katsottiin. Heikki perkele. Jumala rankaa sua, kun kaveris petty. Ketä se sinä vanha karhu? Kellos oikeeseen aikaan. Rannanjärvi on kuollut. Jokohan sinne tohtis mennä. Eiköhän. Kuinka hurisoo? Sattuuko pahoin? Kuolema tästä. Kuolema. Jos ei pian saa viinaa. Odota. Työntäkää nyt perkele. Paina kalhos, mitä mä sulle sanon. Jos joku rikkoo sua vastaan, niin kosta! Ilman puukkoja älä lähdes. Paskalle. Sun isäs oli hyvä mies. Mä en ollut. Eikä mun isä. Äläkä sinäkään. Vaari. Etkä sä nyt saatana kuole! Herää nyt vaari perkeles. Kuulehan nyt. Hänen pitäisi saada kunnolla levätä. Se on kuule Juppi sillä lailla. Jotta ihan oman turvallisuutensa tähdessä olisi parempi, jotta vaarin toipuminen sujuisi hyvin ja nopeasti.
Koskenkorva. Jaha. Rikosylikomissario Törnqvist Vaasasta. Heikki Grönberg, VT-nimismies. Mä tulin vähän katselemaan, että miten asiat täällä päin sujuvat. Ihan hyvin ne täällä sujuvat. Täällä on Alkosta tullut ilmoitus, että kirkkaan viinan myynti täällä päin on laskenut rajusti. Juomatavat eurooppalaistuvat täälläkin päin. – 30 vuotta poliisissa on opettanut minulle monia asioita. Yksi niistä on, että älä koskaan pidä mustalaista sisätiloissa ilman käsirautoja. Tällä kertaa minä teen poikkeuksen. Voitte poistua. Tämä on minun työhuoneeni. Pitäisikö minun poistua? Minä olen tästä lähtien teidän esimiehenne. Otan johdon käsini niin pitkäksi aikaa, kunnes asiat täällä päin selviävät. Eikä siihen mene pitkää aikaa. Suksi vittuhu siitä haisemasta. Terve vaan itsellesi. Mä kun kuvittelin, että sä lupasit pysyä erossa meidän asioista. Muutin mieltäni. Tupakkirulla! Älä nyt möykkää, meinaatko sä tappaa sitä? Pitäis kyllä. Tapa mieluummin pihalla. Saatana! Onko se nyt niin, jotta täällä ei saa katsoa edes telkkaria rauhassa? Mua alkaa riepoa toi sun hellämielisyytesi. Ensin romppaaneen, sitten Stig ja nyt Heikki. Anna sen nyt sanoa edes asiansa loppuun. No? Törnqvist tuli ja otti mun tehtävät. Törnqvist. Tässä kylässä ei ole yhtään ihmistä, joka tohtisi käräyttää meidät. Me mennään jouluna valtionkonttoriin ja lyödään korvaukset tiskiin. Ja mitä te sitten sanotte, kun ne kysyy, että mistä nämä rahat ovat kotosi? Ei tullut sellainen asia mieleen vai? Mulla on yksi opiskelijakavari töissä varustamossa. Mä kirjoitan teille passit ja lähetän teidät matkaan. Mä haen teidät aamulla. Se on ansa. Minkä tähden se nyt semmoisen ansa tekisi? Minkä tähden se on niin auttavina, vaikka siitä on saatana koko ajan pelkkää harmia? Nyt et rupee mättää sitä. Sen tähden, jotta mä oon joskus oltu kaveria. Sitten ollaan sujut eikä nähdä enää ikänä. Sopiiko? No. Pysytte kotona ettekä tapa ketään. Voisiko jompikumpi heittää mun tanssiin?
Mulle ei myydä. Saat ilmaiseksi. Hei. Roope ei ole vielä tullut. Se on päässyt pukille. Jumalauta, kun ei tajuttu aikaisemmin. Vaari ei olisi antanut myydä penniillä. Pakkohan niidenkin on joskus oppia juomaan. Lähdetään. Pärjääköhän Roope nyt yksin? Pärjää. Iso mies. Juo viinaa, käy naisissa ja kaikkea. Oot myöhässä. Pikkuveli, lähdin kauas. Voi olla, että ei enää nähdä. Älä tee rikoksia. Antti. Hei, saa joo toi. Nuori kuski ajoi 4 promillen kännissä väkijoukkoon. 5 kuolia, 3 sairaalaa. Kaikki ympäri kännissä 10-vuotiaasta ylöspäin. Roope Karhua oli Jumala siunannut lempeydellä, välittömyydellä ja oikeamielisyydellä. Meitä kyläläisiä oli Jumala siunannut antamalla Roopen kirkkaan naurun ja Auliin hymyn elähdyttää sieliamme. Välillä tekee Jumala tekosiaan, välillä perkele. Nyt oli perkeleen vuoro. Ehdotankin, että keskeytetään siunaus siksi aikaa, mutta ajetahan pirut ulos kirkosta. Roope on mun veli. Enkä mä saa oman veljeni hautajaa siihen edes tulla. Onko mä niin paha ihminen? Kattokaas tätä. Isäntä voitti Ässällä. Uusi navetta. Jos ei se ole romppainen, niin kuka saatana ne rahat on vienyt? Mitä sen on enää väliä? Me poltettiin syyttömän miehen navetta. Kukaan ei ole syytön.
Heikki, pystytkö sä järkkäämään niin, että me ei jouduta takaisin linnaan? En. Nolo huijari koko jätkä. Teitä kuulustellaan epäiltynä virka-aseman väärinkäytöstä, virkavelvollisuuksien laiminlyömisestä, asiakirjan väärennöksestä ja avunannosta rikokseen. Ymmärrättekö te nyt, mistä tässä on kysymys? Täydellinen idiootti. Se sinä olet, Grönberg. Jos sä nyt kerrot kaiken, niin vältyt itse ehkä linnareissulta. No, me jatkamme kuulusteluja joka päivä. Siihen saakka, kunnes tähän asiaan alkaa tulla jonkinlaista selvyyttä. Pysykää paikkakunnalla. Römperi. Pitääkö sut suorastaan tappaa ennen kuin sä rupiat maksamaan? Tappakaa vain. Rahaa ei oo. Se on teille saanut sairaseläkkees. Niin kuin kaikki muutkin. Eilen oli eilen. Rahaa ei oo. Ja vaikka olisikin, niin penniäkään en maksaa sitä. Se on pojat sillä lailla, että kukaan ei ole teille mitään velkaa. Näin on yhdessä päätetty. Kiittämättömyys on maailman pakka. Ellei velallinen ole mainittuun päivämäärään mennessä suorittanut koko velkasummaa käteisellä, myydään Karhun tila Kauhavan kylästä pakkohuutokaupalla korkeimman tarjouksen tekevälle. Perkeles. Älä hätikö, että juttet kuolee. Mua ei tapa mikään. Mutta mun kotua ei myy.
tonnia! Maksakaa joku tälle vossikkakuskille. Tuloako sitä rahaa? Ei tarvitse auttaa. Menkää helvetti täältä! Täällä toimitetaanhan läänin hallituksen päätöksellä laillinen pakkohuutokauppa, josta on annettu tieto ilmoituksena. Se on yksi laki, mikä on paperiin präntätty. Mutta se, mitä härmästä otellaan, se on toinen laki, se. Menkää kotianne täältä! Tuloako vielä 5 tonnia? Vielä 5. Perkelehen perkeles. Siellä on 5 tonnia. Ja vielä 5, vielä 5, vielä 5, vielä 5. Ja vielä 5, vielä 5, vielä 5, vielä 5. Siellä! 3.30 ensimmäinen, toinen ja 3. Se on sun. Mutta sun pitää ensiksi näyttää, jotta susta on isäksi. Minä ostin tilan. Älä nyt vanhaa miestä! Laittakaa ambulanssi! Sait. Huomenta. Ajetaan poliisiin. Mä voin vaikka sanoa, että te antaudutte. Saatte lievemmän tuomion. Voi sen tähden pojat, että teille piti näin käydä. Pitäisköhän meidän vielä vähän neuvotella? No, että mä ajaisin mopolla töihin ja te jatkaa sitä. Niin. Ei, kyllä meidän nyt täytyy mennä poliisiasemalle. Tulo syksy ja talvi, ja se on kylmää aikaa asunnottomille häjyille. Voi sen tähden. Riapoo tuo voivuottelu. Perkele! Eikö sä piittaa mistään yhtään mitään? Nauhoitu. Mä perkele satun olemaan kiinnostunut siitä, tapaako mä ihmisiä vai en? Se on monen vuoden kakku! Mä luulin jo, että ne haluta takaisin linnaan! Joo! Ei haluta! Ei haluta! Mennään perkele jouluna valtion konttoriin! Ha!
Mitä ne yhdestä poliisista? No jos se sua noin rassaa, niin heitä se mettään. Haetaan pankista rahaa, Paanaselta väärät paperit ja lähdetään Rioon. No älä nyt koko päivää murjota. Ne luulit, että mä kuolen. Mä en kuole koskaan. Et niin, et koskaan. Mutta muu kuolee. Mitä te menitte ja tapuutte se hyvän miehen? Siitä tuli ratius. Härmäläisen miehellä on oikeus tehdä mitä vaan. Mutta siihen kuuluu vastuu. Ei turhia rumia. Ja tenavat. Ne jätetään rauhaan. Se sun olisi pitänyt tietää. No, poika. Ja sinä, Henkki. Roope on kuollut. Ei musta ole enää mihinkään. 10 vuotta linnassa menee äkkiä. Kun sä tuut niin vanhaksi kuin minä, niin sä huomaat, että vuosi on niin kuin viikko. Se menee niin, ettei huomaakaan. En mä edes elä niin kauan. Yksi uroskarhu pitää jäädä härmän räyhäämällä. Ymmärräksä, perkeles? Päästä. Ymmärräksä? Antti, nyt lähdetään. Poliisit tuloo. Kyllä mä ymmärrän. Mitä asiaa? Sun kaveris on mitä ilmeisemmin hajaantuneet. Murikkaa ajetaan takaisin, saadaan kyllä kohta kiinni. Missäs karhu on? No. Hyvä on, jos sinä hoidat jätket rautoihin elävänä tai kuolleena, niin minä autan sinut kuiville. Ei mulla ole mitään syytä luottaa suhun. Kyllä sinä mustalaisena omat kaverisi olijat vähäisemmänkin tuottomahdollisuuden toivossa, vai mitä? Kato noita kuvia. Näkemiin. Mihin sä meet? Hevoskaupoille.
ensimmäisen taas muistoista löydän. Heräävän rakkauden ja kahvilan pöydän. Käden kun kädelle sun mä laitoin niin hiljaa ja arastellen. Mut suuni muun sä vastasit pärähtäen. Jos näen sun silmistäsi lämmön kadonneen, jos et sä enää vastaa katseeseen, on kylmyys hiipinyt jos sydämeen. Jos jää Sähän tanssit hyvin. No se nyt vielä puuttuus. Mikä? Jos mies on ruma, tyhmä ja köyhäkin vielä, eikä osaa se edes tanssia. Mun pitää nyt mennä. Antti! Mä tulen! Mitäs sä täällä teet? Tulin ottamaan sut kiinni. Katso mua silmiin. Kohta mä kävelen tosta ovesta pihalle. Ja sä et tee yhtään mitään. Onko selvä? Ei. Et sä uskalla ampua. Mä en uskalla olla ampumatta. Kädet ylös. Ylös! Sä halusit tulla tänne halveksimaan meitä. Ollaksesi parempi? Näyttääkö se sitten jotenkin menestynyt? Mä yritin auttaa teitä parhaani mukaan. Yritin! Minkä vitun täällä? Olen teille sen velkaa. Tuota sä hoet koko ajan. Et sä mitään velkaa ole. Keikat on keikkoja. Joku jää kiinni ja joku ei. Jussi, tässä on nyt kyllä kysymys vähän isommasta. Heikki. Haluatko sä tietää, miksi mä olen teille velkaa? Ei romppainen niitä rahoja vienyt, minä ne vein. Mun oli pakko tehdä se, mitä mä tein, muuten mä olisin samassa jamassa kuin sinä ja Antti olette nyt. Sä olet tuhonnut mun elämäni. Itse sä olet itses tuhonnut. Heikki. Anna avaimet. Heikki, anna avaimet. Heikki. Anna avaimet.
Jussi on kuollut. Mä voin hoitaa sun asiassa oikeudessa. Voitko? Sitä vartenhan ystävät on. Sen pituinen se.